Jaha, terve mua. Tässä massikka pyörimään ja ajan tähän ja öljy pitää siihen vaihtaa. Kahto jos rasvo tuon etuakselinkin, jos vaan männä. Vie tuo rasvarässi tuonne lämpimään, niin rasvois etuakselin kanssa samalla. Pikku pakkane on nyt kirjempi kuin eilen. Muutama aste on pakkasen puoli. Joo, minä panen tämän käyntiin ja ajan sen kohta pellolle. Tämä ennen eläissäkään. Nyt siinä. Mä pentun rasvaprassin tuppan lämmin.
eihän se nyt oo tuota tarpeeksensä suona. Oikasta tämän jo. Tarpeeksi, kerrankin tarpeeksi. Valumaan tuohon syönnin aiheeksi. Pas siihen jengoja sitten viimein näkemään tuohon. Paille. Hei! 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 Delvakkia paneitsinki. Tää vilakka on vielä tullut. Tää on panna kiinni ja tuon lammi. Parempi on huomioon.
alukkaan nyt siinä minä syön ja tuo lämmitin pöhiskään tiellä, niin tullaan vähän tänne puolistuu vähän. Marski ei ole tulossa remontti, että minä voisin tulla kanssa avuksi sinne. Lähtään syömässä käyn vaan sitten mennään. Sitten lähet tulet halliin kahtelemaan sitten hiidulaan. Joku hiidulainen, niin sillä sitä ei tiedä miten niitä hiidulaa. Lähtenpä syömään Marski, tule. Marski ei ole tulossa remonttiin, perhänä pitäisi lähteä kahtomaan miten se tekee. Tiedän vaikka pääsen, että Marskista hyvinkin apua siellä. Laitteli suotattimia paikoille hyvinkin pikkinen kissa monenlaista apua. Pienistä kissasta on sillä remontissa monenlaista apua pienistä kissasta. Niin, tuppanasta on monenlaista apua siitä. Monenlaista apua tuppanasta. Tulehan käydään syömässä. Sitten lähdetään kotellaan sitten remonttia pienin kissan kanssa. Marski, tule. Lähdetään syömään. Tule. Tuleppa tuppasi ja lähdetään syömään. Tuppasemman lähdetään syömään. Kuule, tuleppa. Tuletko sinä? Tuleppa kaveri, lähdetään myömään. Lähdetään. Marskikin nyt näläköhän tuo on. On jo touhunna jo känä pellolla jo monta kertaa jo tuppan. Jaha. Nyt on syöty ja pelattu. Simo tuli käymään. Tulin kahta, mutta mitä sitä? Niin, mitä helvettiä. Mikä täällä on, kun näin hiljaista? Niin. Vähän aikaa kohutti tuo lämmikin tossa. Niin, siellä jo vähän semmoista jo. Vähän suvempia. Muutama aste. Tässä nyt tuossa peni tippumaan tuon sakkakupiin. Tai tuon mikä on. Katsotaan tieltä. No joku sakkakuppihan se taitaa olla. Suorakin kuin vaikea. 554403. Onko sama kuin vanhassa? 554403. On se, kyllä se nyt on. Aika lailla samalla. On. Likeellä. Mut sen pitää sitä öljyä vähän vähän. Se taitaa olla tiellä. Vitti se öljyä. Niin pistää pikkisen vähän siihen paremmin. Tuollakin saisi lämmitetty vähän tätä. Niin saisi putkin vaan pistetty. Tuo on vaan tuo pakoputki. Aika kuumaksi. Ja on nyt tuon. Vaikka tuossa. Ei tarvitse, kun tuossa on koko pitkä. Pirva vesti, että minkä se meni. Joo, on tehty, että pitempi putki tästä, se jääty vähän tuo yli. Niin. Se on aika tulista, on tuota pakoputki. Kyllä se on tuosta työtä. Tuosta me ei tiedä, että tästä on yläkerran, kun tekee, niin sinne järjestäis tällä saisi lämmitä. Niin. Periaatteessa. Kyllä, niin saisi sinne. Paljon ei polttoainetta heinämään. Ei se vielä kyllä tule. Se aika paljon se antaa lämmitä, tämä kokki. Kyllä, se on aika kummallinen vähettämme se. Se on monta akkuviran puolta. Niin. Käyvässä otin delvakkia kyllä kannun kiinni tuosta. Niin kuin tuo, joo. Onko se vähän öljyä tähän? Öljyä. Öljyä tiivistiä sinne sarvokerran lähtöä paremmin irti mehäs ja se tiiviset tuonne. Olikin ihme löysässä. Lähti käsiin kiertymään, ei tarvitse mennä auttaa. Katsotaan, joo, se ei ole. Et tullut aina kyllä itse aina varmuudeksi, niin kierrettyvää kyllä niin tiukka, että pissy varmasti. Pyssy aina. Mutta ei tämä pussi tähkö. Pitkin pussi antaa. Hampailla repi. Eikä se repi hampailla. Mitään nää ilmastointiteippiä rupesin katkaisemaan hampalan hammakkaaksi. Etuhammat. Oi.
Sitkitä teille. Kilinä kuuluu vaan lattialle, kun hammas lähti. Ei vielä tullut mun, että hammas katsoi. Karvissa on silloin, kun se hammas lääkäs kielti sitten, ei se teipillä katkaista. Tai tuota hampailla katkaista teipi. Eikä mitään oikeastaan katkaista. On tullut kyllä pussia revittyä joskus auki. Noin, nyt siinä on vähän öljyä, nyt siinä on vähän öljyä. Nyt pannaan tuo. Vielä tullaan vettä, mutta tuo tiiviste kohdalla. Ei ole ihan kohdalla. Mitenkä tämä tällä tavalla? Se on esille. Nyt taitaisi olla. Se on niin koholla tuosta, ei ollut kohdalla. Niin vaikuttiikasi. Ei puhuta. Vielä rukka. Vielä kohta. Seuraavan kerran tapella rautakangin kanssa, että sopii. Kohta kohja makaa. Niin. Sitten sano nyt on. Nyt se on tiukas. No. Pitäisikö nyt laittaa jo tuo muistaessaan tuo. Aivan Tänne on tuo 25. päivä. Niin, niin. 25. ensimmäistä 24. Nyt sen saattaa sitä muistokin. Mennäkö se tuo tipuu? Mennäkö se tuo? Vielä on ihan vettä. Nyt vähän tuluppaa tuu. Tässä on puno kiinni, on sieltä nyt aika paljon tuli sitten. Tuli sieltä. No. Se on helpommin sanottu kuin se. Tän on oikein kipiä. Tän on hirveän kovasti passon vienti, kun on muovia. Muovia, niin se napsahtaa poikki. No. No. Pressinä nyt pössi. Sitä tulukka. Mm.
mutta melkein ensi kesänä tullo mastikkaan hydraulin nuo peräöljyt pitäis vaihtaa. Eli tossahan tuo onkin tuo, milloin on peräöljyt viimeksi vaihdettu. Niin on se näkyy olevan. 5200 tuntia. Eli niillä on ajettu reilu 200 tuntia. Tai silloin uudet öljyt tulla, kun käy siellä kytkimen vaihossa. Niin, tai siellä on. Pari kolme. Joo. Niin, no siinä on reilu 200 tuntia. Kylläpä ne meneekin aika salon vaihossa. Kyllä, alkas jo. Eli öljyt ja peräöljyt ja tuo suodatin ja sitten myös puhistettavaa suodatin on tuolla alla. Niin on se. Ja tuo pohjapanssari rullaa pois. Se on. Onko. Se on aika. Se on vielä siellä tuolla alla. Onko mulla tuohon uutta kuparitiivistettä? On sen. Kuparitiivistettä on. Missä? Tai olin, mä ennisin vaihtaa tuon länkkärin tuohon syöttöpumppuun öljyt, niin tyhjä oli, kun öljytila oli. Nää syöttöpumpussa on, onko ne puolisen litraa öljy, pikkuinen öljy vielä. Ei varmaan ihan äskettäin katsottu. No, eikö nää öljy on tyhjä. Nyt laitan siihen. Tyhjä ollut, niin se on aika. Tulupa ympäristö. Ei voisi olla niin, ei valu aika. Se on nyt valua raavassa siinä. Sitä enää valu sitä. Olpa nyt tämä on ollut. Tää linkkauksia on paljon arvot, nyt ois pitänyt vaihtia, ois pitänyt vaihtia. Aina sitten välillä on kovaa pakkanen. No niin, sillä, ei ne oikein hiittaiset tullut. Tässä lämmin pyörittiin jo kauan sitten. Nytpä tämä tästä tullut vaihtu. No. No nyt on se kiinni, ei tota. Eikun kuadomma uutta öljyä. Kyllä mitkä se öljy, kun ei täällä ole vaikka öljytilaa. Niin, kyllä tähän paljon mä en. Mitkä se ei mä en ole kuadomma. Pari kannua ja kuadomma. Ihmeessä jo, että mitkä ne. Lunta on tahtunut kontinkaton vähän leikkiä. Eihän sinne. Nyt tässä voidaan kuotamaan sinne öljyä. Niin kuin vielä muistaa, että öljy lähtöä ja niin. Mikä kuin öljypalo sitten. Niin, kyllä se ajaa vähän aikoissa se sammuu. Sammuu koko vehe. Miten ne öljyt laittaa? Ne remontti, isompi remontti. Sinne tulisi kyllä. Mä pikkusen syöpi tämä massikkaöljy. Tää on hyvä aina, kun mulle sanottu, että ainakin nää tarkistelet noita öljyä. Hyvä, ne on kahtonut nesteet. On, ne kahtonut. Välein tullut iso vahinko, jos mä nyt pian se loppu. Niin, jos ei katso tarkista aina sitä, missä on. Ei tuu isoa vahinkoa sinne. On
monta sekuntia mä näin, kun vinikas on öljy? No ei, siinä on ku... Mitä sä oot tuon polttoainetta? Mitä minä täyttää? Tuoltaisin tää tuon kiinalaisen. Niin tuon pieni tuon. Niin tuon. Se vähän jäykkää on tälläkin. Kyllä se on. Kesällä se niin tullut juoksevasti. Voi jonnein verran sitä aijaa. Nyt tullut niitä savottoja. Minkä minä laskin tää yli 200 tuntia. Torvessa on sihtiö. Joo, kyllä se hihastaa sitä. Sitä valmista sitten. No? Pestä pitää taas tämä ihan kautta. Keväällä. Näkkö nyt, niin milloinko nyt lämpimä. Niin milloinko ne. Niinkö on elänyt niin kauan, että tullut lämminkin. Mä ihan tämä yksi kannattaja riittää. Muistaakseni. No, mä rupan ruvillut. Mä yhden kerran tämä putki katkesi. Näet puun ajossa oli puuta nostin, kun se tuon vaneet, niin traktori alla. Sitä nostin tähän kohti ilman, niin se vähän heilahti just tähän putkeen.
eikö on tuo putki murtu tuosta A? Ja tuo hirveän helvetin kallis oli silloin, olisi tämä putki ollut sitten. Niin sitä on nyt, se on tinattu nyt itse tuosta allalta. Onhan tuo kestänyt tuossa. Vähän tällä muuta on, kun tuota... En nyt hirveästi voi huohota öljyä, eikä nyt huuakkaan tuosta. Mm. Onneksi ei peltiä, mutta just se tukimpi, että tuohon täkkäs. Ei kyllä pitää just sillä. Niin. Osua siihen. Tietysti parempi, että ei tänne syöttöpumppu no katsotaan. Niin. Ohi. No, missä tuossa? Miksi se yhti kukkaa se peistä? Varmaan vielä ihan... Ei nyt mennä, kun vielä tuo suodatetta. Niin, suodat joku vielä pyöräyttää, niin se vielä tekee imaa, se on sitten tuo suodatin lisseesi. Ei nyt ole paljon ylimmä. Ei, kai nyt se ei se varmaan vielä. Katsotaanpas. Niin on se. On se. On se. Se on maksin. Mutta sen litran pitää se tuo suodat. Niin, imas on just pyöräyttää. Kokeilemassa pyöräyttää. Niin, jos sitä vähän pyöräytät, niin sitten tuo suodatin ottaa siihen. Se suodatin imas on mitään yhden. Niin, kun mennään tuonne, pitäisikö ensin pyörittää vähän tuolla taas. Vielä kerran kahta. Se kun painuu nyt se öljy sinne. Se on nyt on aika hyvin niin yläreunassa. Niin on. Tuossa. Niin on sinä nyt sinne ylä. Tuossa. Mä en näkään niin lisseä tarvitse. No ei tarvitse. Joo, niin se on. Kyllä, se on siinä rajassa. Tuossa on tuo, kyllä, tuossa näyttää sen todellisen tämä puoli. Niin se on just tuossa ylärajalla. Joo, riittipä tuo yksi kannallinen. Eipä sitten, eipä panna enää. Ei väki. Onko se tuo pentu, kun antuu sun kohta siihen kaikki pelit. Mm. No sepä riitti yksi kannallinen siihen. Vai jo 10 litrainen mikä nyt. Mutta se vielä kahtoo, ennekä lähtee ajamaan sitten. Niin, vielä kerran. Sitten vielä kerran. Kerran kun öljy nyt painuu sinne alas. Mm. Mitenkäs se on tuo jäähdytysnesteen tilanne? Niin. Täällä olla valmiiksi se kohde. Javana ei kiele. Mennään kammu. Tässä jollain saa tämä, no, särkkimään tota... Niin, tuo salama. Niin. Tämä on varmaan se jollain
tinaat tuossa. Niin. Mikähän sille se toinen sorona mennä? Panis tota popniitillä tuosta kiinni. Popniitillä sen saisi kyllä. Se ei kyllä just kun tuo raata muilas, niin yhdellä olisi pysynyt, kun se ei pysy sitten. Mm. Jossa on se toinen menee. Ja jonnekin on tipahtanut. En muista, kyllä se pois otettu, vaan onko se tuolla pelkkiä väliin. Niin, jos se tuolla koneen huoneessa jossain tuolla. Siitä se on taitolla juksun noin avlaalla tuo. Niin. Tuota on tuolla. Yksikin se ottais, jos toisen löytäis se saran, on yksikin viittes. Niin yhdellä popneetillä vaan. Aika sitten tuo sivupeli. Se tulee jossain sivuun. Niin vaan jonnekin matkalla sitten. Tai sitten jonnekin tullut nostettua vaan mihin. En muista yhtään. Otinko minä sitä pois? Pois vaan, kun se tulee kopissa sitten jossa. Jos ei muista heti ottaa pois nää raatteet. Häviä se herkästi. Mennään raata häviä, että nää roju rompattaa niin paljon. Sitten on isompiakin joutuu välillä ehti. No nyt on massikassa öljy. Tää vilikasta tuonne senkin, kun on sitten se, että se pitäisi nostaa tämä. Se, no niin. Se rauta tuolla. Tämä lähtee tästä kansakkaukas tänne. No. Ro. Onko se lähtenyt? Vähän jäykkä. Nyt. Nyt. Pikkusen sinne päin. Onko se siellä vai? Ei, niin on mulla ohjalla. Tulehan, että sai sen sieltä. No on syvällä tässä. Ei tuokkaan. Ei sitä voi pohtia aina, kun minä näytän. Ei tuokkaan. Tänkkä ei ole vuonna tuolla. Ja tuollekaan. Se on sun. Kun meillä tuolla kouluja nousi ylös tuossa, niin se on toinen tankki. Niin se olisi vuonna. No ei se tänne piäse oikein. Mä kato ummassa. No siellä tässä sitten tuossa lokasojan piälä tuo kotiin. Ei silloin laittaa, kun se säädät, mutta tää tulee. No ei, hän on kyllä se silloin. Mä pystyn se pelissä tekemään tuommoisen samanlaisen. Tästä mä olen joutunut.
ehkä semmoinen lenkki tehdä peilistä ja siitä. Niin. No siinä on sitten toinen peilus, että siinä niin kuin... Näin. Tukee. Siinä tarvii. Ei sitä löydy sitten kun... No, että ainakin öljy, moottoriöljy vaihdettu. Siinä mielessä on. On, että ei ole. Harmitti jo tuo, kun on tuota öljyvaa. Tää vielä mulla on lämpimässä tuvassa tuo rässi, niin rässätä tän on etupia niin. Vielä rasvat. Ehkä linko kiinni, joo.